Oikein hyvää iltaa teille kaikille katsojille siellä Lundin kanssa. Olen tässä täällä tänään. Me ollaan täällä Kruunuvuoren rannassa. Mun tultiin tänne huvila tänne keskelle mettää. Täällä on muutama huvila, jota me mennään tutkimaan. Täällä on Santtu mulla mukana, jolla on muutama taskulamput siitä, että kun mä annoin sille. Vitsi. Hanskat. Katsotaan hanskat vaikka taskuus mahtuu. Hei. Tänne mahtuu. Noin. Pidä mun puhelin, mä laitan takkun kiinni. Okay. Oh, kyllä aika moni salama tässä. Mennääs. Meillä on täällä tämmöset laskuun, mulla on mun oma patja ja Santulla se pinkki hieno pulkka. Ja nyt mä menen tää vaan nopea kyllä kattele se eka huvila. Mä näen täältä, selvästi näkyy jo jotain. Mä en oikeesti ikinä käynyt täällä katsomassa näitä huviloita. Tai ihan uusia kokemuksia mulle. Kävellään vasta tänne. Nää näyttää olevan aika korkeassa maastossa nämä huvilat. Täällä on kaksi näistä huvilasta vielä jäljellä. Toinen on Villa Hällevo. Äsken kuulunen nimi. Ja toinen oli sitten joku random, jonka nimeä mä en tiedä. Siis on erittäin pimeät. Mä ei äsken... Tuolla oli aika jotain. Mutta ei mitään. Äsken nähtiin täällä joku kolmen pojan porukka. Tuli itekin tota paikkaa kattelee. No jossain meitä eellä. Toivottavasti me pelästytetään niitä. Ne vaan niinku... Oi vitsi, täällä on jotain muutakin porukkaa. Nyt lähdetään karkuun. Täällä on jotain haamuja. Ei silleen. Kun näetkö ne pojat, kun ne tuli tänne? Ne varmaan luulee. Niin. Yritetään olla silleen, ettei pelästytetä niitä yhtäkkiä. Joo. Okay. Se eka huvila on varmaan erittäin lähellä. Ihan tässä lähimaastossa. Nyt kävi tämmönen, että tässä joku... Toinen johtaa kalliolle ja toinen johtaa eteenpäin. Mennään eteenpäin. Kallio voi olla vaikka minkälainen. Miten pitkä matka tää näille huviloille Santtu on? Santtu oikein joutuu juoksemaan, kun mä oon täällä edellä, paljon edellä. Sormet tähän, nyt kylmää. Jo hanskoi kädessä, kun sitten kuvaa hanskat kädessä. No niin. Täällä varmaan jossain on se eka huvila. Sitten me ollaan varmaan syvempänä tuolla metässä. Noin. Taskuun puhelin. Minäkö me tässä nyt jatkaa? Mennään tuonne päin. Mutta no, en katsoa eikä täältä päin. Täällä voi olla varmaan se toinen huvila. Ehkä mä teen siellä, mä lopetan tämän klipin ja jatketaan taas myöhemmin heti, kun ollaan eikä huvila löydetty. Me löydettiin Santun kanssa tästä polusvarresta tämmönen pieni lampi. Täällä on niinku, täällä on kaatuneita puita sun muuta. Tuossa on eessä jotain tavaroita selvästi, josko näin jotain puuta vaan. Onneks tää kestää tää meidän? Tää lampi kestää. Käydään katsoa vähän. Täältä metästä päin löytyskö? Tänne päin kävellään. Mä yritetään bongata ne molemmat huvilat ja käydä tutkii niitä. Voi olla aika jännittävää kuule. Kyllä vaan täällä on tämmönen iso kallio, jossa ei oo niinku mitään. Täällä ei näy hirveesti kyllä. Näet on olemme, mitä on. Käydään katto. Mä täältä kalliolta voisin tarkemmin näkee tuonne päin, että näkyykö tuolla jotain huvilaa. Tuolla ei näy mitään, eli ne on tuolla päin ne huvilat. Me etketään sinne ja nyt pidetään pikku taukoa. Tuolta löytyy autiotalo. Toinen näistä huviloista. Toinen on vielä ihan hakusessa, että toisesta ei tiedetä vielä. Tässä kattoo kanssa. Tämä on kyllä aika moista talvikeliä. Kuulen niitten teinien äänet kyllä. Että ne... Se toinen huvila voi olla lähellä. Täällä on se toinen. On vähän tuhrattu sun muuta tehty tälle huvilalle. Käydään tutkis sisältä päin ja esitään sen jälkeen toinen huvila. Tutkis sekin. Täällä näkyy. Ihan pimeä.
manerilla on jotkut paikat pistetty. Toi yläikkuna on tullut niinku jotenkin rikottu. Ainoa tuolla. Pääsitkö tänne sisään? Tää on vanerit pistetty tähän. Tää varmaan pääsee kyllä sisään, mutta käydään katsoa tuota alahommaa. Löytyyks täältä? Täällä on jotkut. Täällä on paikat romahtunut. En oo kyllä varma, katsotaan pääseekö tänne sisään, jos pääsees. Tanttu tosta pääsee. Sitten me joudutaan kiipeä. Onko tossakin vanerit? Tuota puunpalasia. Varmaa. Yli tässä. Ehkä. Varmaan rikottu. Kuitenkin ei pääse sisään sieltä, kunnes on nää vanerit pistetty. Uuni löytyy varmaan. Tää ei kuulu. Kellari. Tää on tämmönen pikku kellari selvästi. Onks tästä on vanerit pistetty oikeesti? Tänne sisään kyllä varmaan pääsee. Mut jos haluat pääsee, mä joudun ottaa varmaan tän puhelimen pikku tauolle ja kiivet tonne. Ehkä mä nyt en silleen, niin katsotaan taas myöhemmin. Yeah.